Tehy on selvittänyt vuodesta 1991 alkaen pääluottamusmiehille lähetetyn kyselyn avulla kesäajan sosiaali- ja terveyspalveluiden toimintaa ja henkilöstöjärjestelyjä. Miltä tämä kesä näyttää? Onko paljon toiminnan supistuksia? No, kun tilannetta verrataan viime kesään, niin näyttää siltä, että kolmasosa luottamusmiehistä ilmoitti, että on hieman enemmän näitä kesäajan sulkemisia kuin verrataan viime kesään. Ja yli puolessa organisaatioita tehdään tämmöistä toiminnan sulkemista. Mistä tämä johtuu, että supistukset ovat lisääntyneet? No, se voi osittain johtua siitä, että talouden tilanne on nyt ollut tiukempi kunnissa ja sairaanhoitopiireissä. Eli katsotaan entistä tarkemmin, otetaanko sijaisia, täytetäänkö tällaisia määräaikaisia työsuhteita ja täytetäänkö vakituisia työsuhteita. Niihin paikkoihin, joihin sijaisia palkataan, niin saadaanko tarpeeksi osaavaa työvoimaa? No, se näyttää siltä, että tällaisista hyvin koulutetuista osaajista on pulaa ja moni työnantaja vaatii esimerkiksi tämmöiset lääkeluvat, että ne täytyy olla kunnossa ennen kuin voi kesäajan sijaisiksi palkata. Eli osittain näkyy vieläkin tällaista sijaispulaa, eli yli puolet näistä pääluottamusmiehistä ilmoitti, että on ollut hankaluuksia saada sijaisia kesäajalle. Mutta sitten toisaalta nyt näyttää siltä, että sulkuja ei tarvitse tehdä enää niin paljon sijaispulan takia. Eli ei oteta niin paljon näitä sijaisia, vähän säästetään ja se sitten voi tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi vastavalmistuneita ei palkata sit sijaisiksi. Että toki toivottaisiin, että kaikki, jotka valmistuu koulusta, niin saisi sen oman alan työpaikan kesäksi. Viime vuonna eläkeläisten käyttö lisääntyi työvoimana. Mikä on tilanne tänä vuonna? No, nyt taas näyttää ehkä johtuen tästä talouden taantumasta ja sijaismäärän vähentämisestä, että eläkeläisiä käytetään tänä kesänä nyt vähemmän työvoimana. Eli tosiaan viime kesän näkyi nousua tässä, mutta tänä kesänä eläkeläisiä nyt tarvitsee palkata sitten vähemmän sijaisiksi. Kun sijaisia ei palkata tarpeeksi, niin mitä tämä tarkoittaa heille, jotka jäävät sitten sinne työpaikoille tekemään työtä? No, kyllä me täällä Tehys ollaan huolissaan heistä, jotka siellä työpaikalla tällä hetkellä on, että hehän joutuu tämän työkuorman sitten kantamaan. Ja jos ihmiset pitkään kuormittuu, eikä esimerkiksi kesälomalla ehdi palautua tästä kuormituksesta, niin se voi näkyä sitten sairaspoissaoloina ja muuna väsymyksen siellä työpaikalla.